Oh my god, mitä täällä tapahtuu? Mitä noi äänet on? Mä oon vihdoin keksinyt originaali-idean. En mä oikeesta. Nyt mä näytän teille, miten löytää idea YouTubesta 5 sekunnissa. Ikana te kirjoitatte Karge FPä, sitten te etitte sieltä jonkun video, ja siinä on meille video. Tuhosin kaikki, kunnes tämä tapahtui. Kiitos Kargelle, se auttoi mua keksimään tän videoidea. Nyt te kaikki varmaan mietitte, mitä tapahtui. No mä kerron, mitä tapahtui. Mä menin Karge striimiin, ja kattokaa, mitä tapahtui. Okei, täällä on joku uusi pelimuoto, Blitz on joku salama. Okei, mikä tää lobby on? Okei, just tää pelimuoto on huono mun mielestä. Mä syön meidän rappuset. Okei, mä menen agensyyn. Siis autori. Ei, tähän meni joku default. Voltti. On. Miksi tässä on default? Oh my god, heittäkää toi roskikseen. Paljon täällä tyyppejä. Miks tää tulee 5 tyyppiä? Digit, miten mä annan nopea? Oh my god, hittekää tuikin roskikseen. Tässä menee default. Mä missaan 5 shottia. Oh my god, hittekää tuikin roskikseen. Hittekää kaikki roskikseen. Mitä sä yrität? Mitä sä yrität? Me pois mun pelistä! Ja tietä kaikki poraama! Okei, mä menen taas outhorityyn. Miten mä saan boltin ekaks ase? Oh, mä just tapoin boltilla. Kuka tää on? How are you? I'm... Oh my god, näittekö tää on trickshotin? Oh, melkein osui. Tässä on default. Takua. Helppo! Toi kuoli paljon damakee. Lisätään. Defaultista tappo. Melkein kuolin tolle, mut destroyer. Tää on niin tryhi. Mä kuoli. Oh, yksi OP! Mene. Okei, tyypit. Mä lähden nyt kitaratreeneihin. Mä haluun rauhoittaa mun miele. Tänne tulee nyt oikeesti, tänne tulee koko lobby. Mä en jaksa. Oh my god, destroyed. Yes sir. Helppo! Destroyed. Mä kuolen tälle! Ket kaikki porakkoma. En kuollutkaan, koska mä oon niin pro. Nick Dak Patty White, give a dog a bone that was taking out your back. Get you all the fucking dome. When I look into your eyes, I know you're not a mortal last. With the tool, with the foot. Smoking on the getty green on the scene with the lean. My team gonna be Mr. Dream. I achieved dolphin. Can I show 'cause the cream I slide on the key 2020 on the scene. She got that meds on her back.